pikkuinen saari, pikkuinen kylä. Kaikki tuntee toisensa, vähän niin kuin Haapasaari. Et yksi kauppa, vähän ihmisiä. Tulkaa katsomaan itse. Kaksi on kulkijan kultaista, on aurinko kirkas ja kuu. Aurinko kulkurin oppaana, niin korkealta kaareutuu. Kuun valo rikkaaksi köyhän saa, ja kultaista taikaa se ties. Ei härjäten voisi se huudahtaa, pois sinä kulkijamies. Pettää ne eivät voi suomilloinkaan, luonto ei hyljeksi kulkijamaan. Ihminen pettää vaan. Kaksi on kulkijan armasta, on tuuli ja tähtien tie. Vilpitön tuulen on suudelma, ei myötään se juoruja vie. Eiks tää Tiuska on hieno paikka? Se on todella mietin, ja tää on kuin paratiisi kesäaikaa vielä. Täällä on niin kiva. Miekin olin 18 vuotta Ruotsissa ja tulin takaisin tänne. Ei täältä voi olla. No minä olen tästä syntynyt. Tää on kotitalo ja siitä läksin Ruotsiin niin 68 ensimmäisen kerran ja sitten tulin 74 takaisin ja 78 läksin uudestaan 90 tulin omalla veneellä takaisin. Tein veneen siellä. Sitä ne sanoo, että venepakolaiseksi sanovat kaikki tänne. Tiutiset, joo. Miksi tulit takaisin? No, minä rakastan Tiutista. Tää on niin hieno paikka, että tässä aamulla kun mä katselen ikkunasta, minä näen kaikki. Minä näen meren joka puolelta ja tää on niin ihana paikka. Mitä tuo meri on sulle? Se on niin rakas, että sit se et tiedä, kun minä lähden tosta isolla veneellä, minkä me Ruotsista tein sen 12 metrisen, kun minä lähden hiljaa yksinään väliin, niin oikein, että rauhoittuu, kun täältä lähtee porukka. Minä eilen kiertelen kaikki nuo saariston tuolla. Ai että siellä on kiva olla. Sitten kun se vielä vähän paukuttaa oikein, että siellä on vähän myrskyä, niin oi että siellä on kiva. Se on tosissaan, se on rakas tuo meri. Sen takia minä tulin takaisin. Tuosta naapuritalo oli muuttanut. Minä olin silloin 19 vuotta vanha, kun minä tulin Ruotsissa. Minä olin poikien kanssa reissulla ja tultiin takaisin. Siinä oli muuttanut sellainen vaimo, että ei otta, se kävi heti silmään, että se minä otan. No, Mitä siinä tapahtui, että miten se suhde syntyi? no kun minä rakastuin siihen, se rakastui minuun. Tiuti se ei montaa punapäätä ole. Se vaan kävi kattele ja mulla oli silloinkin vene, tässä iso meriläinen. No, ne tahto merelle ja mie tahoin ja... No eikö se näin oo? Katsomme
Tiutinen oli ennen, sanottiin, että se on punaisen Kymenlaakson punainen lyhty. Mutta nimi Tiutinen on vaikea selitettävä, koska sitä ei oikein kukaan tiedä. Täällä Tiutisilla olisi, jos ei olisi VPK? Ei mitään. Niin, no. Onhan täällä muuta toimintaa, niin kuin Nuoret Kotkat ja Pyrintö, mutta tää on melkein se pääasiallinen, että tää on niin näyttävä juttu. Minä vuonna tämä teidän talo on rakennettu? Tämähän oli silloin 1903. Likipitäen. Kuka tämän talon rakensi? Tämä on minun isoisän Otto Lehnon tekemä. Miten se keksi näin tämän tehdä? Niin. Mehän on asunut kaupungissa tuolla Ensokutsetilla. Pappa on ollut siellä töissä silloin aikanaan. Ja tämähän talo on tehty sahat, kun ne tuli sellaista jätteet, nutikan pätkää ja tää on sellaisesta tehty lankun pätkästä tää yksi osa tässä. Kun tää on ensimmäisiä taloja, mitä täällä saaressa on ollut, niin täällä ei ole ollut katua eikä teitä. Tää on ollut kaikki kallio ja metsää. Teillä on tuo piha kalliota vielä aika jännä. Niitä yläpuolella, mutta sitten siinä on alhaalla, kun käydään katsomassa, niin siellä on nurmenleikkausta. Ja... Sä et ole tiutislaisia. En. Keijo. Joo. Mistä se on? Karjalan tyttöi. Koiviston kauppalasta. Tai oikeastaan siellä me olen kasvanut, mutta Terijoella me olen syntynyt. Minä aina ajattelin, että minä en ikinä kyllä saareen asumaan. Minä aina ajattelin, kun silloin aikoinaan silloin nuoren tyttön Koivistolla, kun minä kattelin, kun koivistolaiset tuli saaresta veneen kanssa aina sinne Kauppalaan sitten soutivat. Ja naiset piti soutaa ja miehet poltti piippua vaan siellä veneen takana. Minä ajattelin, että ja minä en ikinä ota saarelaista. Ja niin sitten tuli tämä saarelainen. Hän oli silloin merivartiossa siihen aikaan ja ne oli moottori korjaamassa Kotkassa toisen pojan kanssa. Ja minä tulin töistä ja eikös nämä sattuneet, nämä oli pikkusen maistaneet. Ne tietysti ajattelin, että tuolta tulee kiva likka vissiin, ne vissiin ajatteli. Ja minä asuin Kotkassa siellä Tukkukaupan talossa siihen aikaan ja nämä tuli siihen ja minä kerkisin sen rautaportin panna kiinni, ne taatti kädestä kiinni. Ja minä pelästyn kauheasti, minä ajattelin, että on vähän näin, että ne oli maistaneet. Niin tämä sanoi mulle, että hän ei irrota ennen kuin minä lupaan tulla seuraavan iltaan rehville. Ja tällä viisiin se sitten alkoi. Sitten mentiin rehville ja nyt ollaan 45 vuotta oltu. Tai siemenit. Mitä? Tai siemenit rehville. Niin, mitäs tapahtui, Keijo? Seuraavana iltana, kun treffeille piti lähteä. Ei tullut. Hän ei tullutkaan seuraavan iltaan sitten. Vaan? Niin. Eihän minä viitti lähteä. Mistä minä tiesin, minkä näköinen se oli, koko likka, kun oli pimeä ja kaikki. Kyllä se tiesit, mutta sieltä muistat. Ei muistanut enää. Mutta sitten sattumalta yksi rouva tiesi, että näitten se merivartiovene oli siellä remontissa ja hän vissiin sitten tunsi tämän paremmin. Sanoi, että siellä petitystä tyttö, että sun on mentävä nyt rehville. Niin se sitten tuli rehville sitten toisen kerran. No mitäs sitten kun lähit, niin Keijo, niin... Se tietysti jännäsi. Tuntuiko olo vähän ujolta? Ei
sun kaina. Jos sen jälkeen voinut oikein mitään tehdäkään omin päin enää, se loppui siihen kaikki. Älkää tätä laittako sinne. Tämä on semmoinen sanottu hydrokopteri, jolla liikutaan nämä tällaiset rospuuttojat silloin, kun ei... Tämä on ollut aikoinaan Euroopan tiheimmin asuttu saari. Tämä on ollut 3000 ihmistä neliökilometriä. Se saaren omaa väestöä 2500 ja sitten kortteerimiehiä 500 siinä sivulla. Niin se on ollut todettu, että se on Euroopan tiheimmin asuttu saari ollut. Ja sitten tässä sodan aikana niin nämä venäläiset luuli, että tämä oli Kotkaa ilmeisesti. Ja ne pelkkiä palopommia puotti tänne ja tämä koko saari tässä. Se oli sellaista, koivuus oli lehet vielä. Muisti, kun tästä lähdettiin soutamaan tuonne karkuun. Kaikki lentokoneet tuli isoilla laivoilla paljon tähän ja puotti palopomminsa tähän. Ja siinä ei ollut niin kuin esimerkiksi nämä tehtaiden laivat ja muut pelasti nämä tietyt niemekkeet, minne ne pääsi niin kuin suojaamaan sit tuulta. Mutta tavallisille ihmisille ei ollut mitään. Ja sitten niitä fosforilevyjä ja näitä palopommia tuli niin paljon, että se on niin totaalinen pommitus, että siinä ei ollut niin kuin mitään tehtävissä. No mitä sä muistat? Minä muistan vaan sen aina, että se oli karmeen rätinä ja sitten noin jäi mieleen nämä isot koivut. Ne oli vielä isompia koivuja kuin nämä nyt, mitkä tässä saaren rannalla on. Se koivun, se oli niin kuin suuri se kuumuus, että koivujen lehdet syttyi niin kuin yhdellä kertaa tulee. Humahti tuolla ison koivun lehdet, se palo muutaman sekunnin, kun ne lehdet palosit pois. Ja tää oli kyllä aika säpinää silloin täällä ihmiset, kun veneillä karkuu. Ja Tunnet sä itses maalaiseksi? En. En oikeastaan. Pitäisikö? Ei siinä ole mitään pahaa. Ei niin. No eihän tää niin kuin ole maalla. Tämähän on saari. Se on eri asia. Tunnet sä itse saaristolaiseksi? Tunnen tietysti. Mitä se merkitsee? Merta, vettä, kesän, lokkeja, kaikkea. Kiva. Kerro, millainen kalastaja sä oot. Huono. Hyvä, kun osaan soutaa. Minä voisin kertoa niin kuin kaikki mun souturetket näin. Ja aina kun minä lähden, mulla ei ole tulppaa, airot tippuu, minä pääsen jonnekin pienelle luodolle ja sitten jotkut joutuu tulla hinaamaan minut sieltä pois. Se on tosi surkeeta, ihan oikeastaan. Ennen olin Kervestössä ja nykyään olen kalastaja. Kalastat sä talvisin vai vaan kesäsi? Kyllä talvellakin, mutta nämä on ollut niin huonot jäät joku vuosi takaperin, että ei tullut oikein. Ja nyt oli taas sohkaa niin paljon määrättelypaikoilla alla, että sinne ei saanut oikein pyytimiä. Että vähän heikkoa on ollut talvisaika. Mikäs on ollut sun komein kalansaalis? No, ei niitä ole paljon muistiin pistetty. No kerro nyt. Vähin on jännä. Näinhän ne sanoo. Niin, ei marjamaista kerrota eikä kalasaallista. Näin on. Mitäs toi meri antaa? Mitä kalaa? No lohtaan minä yleensä olen pyytänyt noin loukkuun. Tää siitä keväällä aikaiseen ja syksyllä vähän myöhempään, niin pyydetään kuhaa verkoille. Että siinä nyt tulee muutakin vähän ahventa. Ei sen kummempaa. Täällä seudulla paljon. Mikä se on sun lempikala? Mitä itse syöt mieluiten?
No kyllä paistettuna kuhaa syödään yleensä aika paljon. Näin talvisaikaan. Lohtakin tietysti syö jonkun verran, mutta siihen jää kyllästyy, jos sitten joka päivä. Mitä toi meri merkitsee sulle? No se on määrättömän vapaus. Liikkuu luonnossa. Ei sen kummempaa. Muutoinen tässä mä istuisikaan, ellen ois muukalainen. Ystävä seuraani hetkeksi jää, vaikka oot tuntematon. Kerran mun purjeeni tummuneet nää, olleet myös valkeat on. Kotkan poiki ilman siviin, maailman myrskyt keinuttaa. Aasepäivät, nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Ystävä, kuuntele kumppaninai, aivan kuin mainingit soi. Yössä kuin laivat me kohtaamme vain, kunnes taas liuumme toi. Kenties mä jollekin kertoa saan, särkyneet toiveeni mun. Kauaksi siivet ei kantaneetkaan, poikasen haavoitetun. Kotkan poiki ilman siviin, maailman myrskyt keinuttaa. Aasepäivät, nuoruuspäivät, takaisin ei niitä saa. Laulut kuulen, nuo vain kuulen, enkä tiedä kauniimpaa. Varmaan tämä niinku, tää ihan oma tällainen miljöö. Eihän tällaista ole varmaan missään muualla. Ja silleen niinku tämä luonto just. Ja ainakin olen siitä henkilökohtaisesti ylpeä. Ja sitten tästä sitkeydestä. Minusta tiuskalaiset yleensäkin on kauhean sitkeitä. Ne silleen puhaltaa yhteen hiileen. Et kyllä se kai se on pitänyt niinku tämän, jos täällä nyt 300 asukasta on tälläkin hetkellä, niin kai se niinku on pitänyt tämän sillä viisi yhdessä. Nyt sitten tähän minun omaan veneilyyn tulee, niin minun ensimmäinen oma vene, se oli soutuvene vaan ja poikaporukassa käytiin saaressa, niin tuosta Tiutsensaaresta tai Tiutsenrannasta lähdettiin esimerkiksi Kirkonmaahan, mentiin marjoja poimimaan ja kun kerrankin sattui olemaan oikein kova vesisade, niin mehän riisuttiin kaikki vaatteet pois päältä ja alastomana soudettiin Kirkonmaahan ja kun päästiin perille, niin sitten tietenkin vaatteet päälle ja marjametsään. Siihen aikaan oli joskus 30-luvulla ja 20-luvun loppupuolella, niin se oli pakko yhdistää huvi ja hyöty. Samalla kun
vietettiin vapaa-aikaa saaressa, niin poimittiin marjoja. Monet käyttivät omia veneitään ihan jatkuvasti, jotka menivät Kotkansaaren puolelle töihin ja niin poispäin. Ja sitten vapaa-ajan vietossahan se on ihan välttämättömyys. Me ollaan kovia käymään saaressa, vaikka saaressa asutaankin, niin oma saari ei riitä, pitää mennä tuonne. Usealla on kesämökkejä ja niin edelleen. Joilla niitä ole, niin ne liikkuu muuten, purjehtivat taikka. Täällä ei varmasti kukaan merta pelännyt koskaan, että kun lapset on aina tottunut olla rannassa, niin meri on tullut sellaiseksi toisaalta turvalliseksi. Tietty sellainen varovaisuus on aina, mutta se tulee kasvaa siinä mukana. Mutta silloin kun Tiutiseen tuli tie ja autot pääsi, niin silloin oli vähän. Et minäkin pelkäsin paljon enemmän, kun ne pojat ajo pyörillä täällä, koska tiet on kapeit ja tulee kaikennäköisiä sivuteitä. Mä kyllä ehkä enemmän tykkäisin vauhikkaasta tanssista, niin pyydetään nyt vaan ihan tällaisen kevyen valssin. Täällä on aika paljon väkeä. Ihanaa. Se oli oikeastaan aika yllättävää, että ne tuli näin paljon kansaa, mitä tää nyt on. Minä osaa oikein nyt sanoa, kun olen ollut itse ohjelman suorittana laulelemassa tuolla, niin, mutta että kun seuraan nyt ihmisiä, niin minusta näyttää, että niillä on aika kivaa täällä. On. Ja hirveän paljon. Tavallista enempi on väkeä täällä. Tietysti on hyvin paljon tiutislaisia, mikä on kivaa, että tämä on kiinnostunut muitakin. Joo. Niitäkin, jotka asuu tuolla. Sellaisia, jotka eivät ole edes entisiä tiutislaisia. Niin. No, täällä olisi tullut paljon enempi, jos olisi uskaltanut vaan antaa julki. Varmasti. Niin. Varmasti. Koska seuraavan kerran tulevat teitä. Tämä on hieno juttu, kun tämä 1-2 orkesteri. Niin. Sehän menee ihan erinomaisesti. Joo. Aikaisemmin ei ole ollenkaan vitsi. Se on ihan vaan yhtäkkiä otettu tämä orkesteri. Onhan ne silloin ennen vanhaa soitelleet, mutta 2-3 siinä on sellaisia, muuta vähän nuorempaa väkeä. Joo. Tulee nyt vasta vähän. Joo. Kiitoksia. Yritetään lisää. Ja Juu, minä olen nuori kotka ihan oikeastaan. Kuinka kauan olet ollut? No, olin silloin työväentalolla, kun 48 vuotta takaperin perustettiin, mutta en ihan siitä asti en ole ollut ohjaajana. Että sitähän on tullut
38 vuotta noin suurin piirtein. Ja mitäs minä nyt vielä tässä kertoisin. Sitten voisi kertomista on vaikka kuinka paljon, mutta kun näin vähän jännittääkin. Te ette oikein tiedä mitä sitten. Tuo työväentalo taitaa olla kovin tärkeä sinulle. Se on hyvin tärkeä. Tuossa saunan ikkunasta, kun minä aina katselen, niin on, kun minulla on sauna nyt tuossa ja työväentalo on tuossa, niin minä sanon, minusta on upea paikka, että meillä on tällainen työväentalo. Elääkö täällä vielä työväen aate? No juu, meissä vanhoissa elää, mutta entäpä nyt sitten, eihän se ole sellaista, kun näitä uusia ihmisiä tulee. Se on ollut ihan minulla kaikki kaikessa toi työväentalo, että jos se jossain tapauksessa niin häipyisi tästä pois, niin se olisi surkea pettymys. No, mulla on minä olen 4. polven tiutislaisia, eli mun vaarin äiti ja isä on täältä ja lähtöisin. Ja me on itse asunut täällä 15 ensimmäistä vuotta. Ja sen jälkeen perhe muutti Kotkaan. Ja se oli oikeastaan ihan hyvä aika muuttaa siinä kohtaa, kun oli sen ikäinen likka, niin halusi jo kyllä lähteäkin täältä. Että täällä ei tapahtu mitään siinä kohtaa. Et silloin se oli ihan hauska muuttaa kaupunkiin. Sitten me perustiin siellä, olisinkohan me 10-12 vuotta asunut Kotkan puolella. Mutta sitten kun oli oma perhe perustettu, niin täytyi tulla tänne takaisin. Että tää on niin kuin mun mummon, mun äidin talo. Ja me tultiin sitten miehen kanssa kunnostaa. Mies ei ehkä ollut niinkään innokas kuin minä tulemaan, mutta että voimakas tahtoinen vaimo oli niin kysymyksessä, niin se oli, siinä ei auttanut mikään. Täytyi tulla tänne remonttiin. Täällä oli kyllä ihan hurjaa ollut, siis tää oli pien kämppä ja kaikki pistettiin hajalle, eikä tää ole vieläkään valmista. Tää on vieläkin keskeneräinen. Mun piti ottaa yksi kissa, mutta sitten ne muut olisi tapettu, niin minähän otin kaikki. Onneksi ei ollut kuin 3 kissaa pentuessa. Onko ne eri luonteisia? On. Miten ne erotuvat sitten? Pena on sellainen mietiskelijä, sellainen rauhallinen filosofia. Lauri on sellainen joka paikan luuta. Se työtää nenänsä ihan siis joka paikkaan. Jos joku vaan jotain tekee, niin se on vaikka auton konepellin alla, jos liikkeen tulee. Vaarin kanssa on aina tuolla veneessä töissä. Se auttaa pressun laittamaan kiinni. Ja se on semmoinen, se on hauska touhuajakissa. Impi taas on semmoinen, en minä oikeastaan tiedä minkälainen se on, kun se menee aina niin kovaa. Se ei viihy sylissä eikä se viihy oikeastaan missään paitsi ulkona. Onko ne tiuskalaisia kissoja? Ei, ne on kaupunkikissoja alun perin, sisäkissoja. Miten ne on sopeutunut tänne Tiutiselle? Tosi hyvin, vähän liiankin hyvin. Jos minä joskus täältä pois muutan, niin niitä ei kyllä sisälle varmaan enää saa. Kyllä silloin 20- ja 30-luvulla niin
kyllä ei jokainen tiutislainen, mutta kyllä se oli, sit on hyvin monet nämä urheilutoiminnat ja muut kulttuuririennot. Täällä oli sekakuorotoimintaa ihan sieltä jo 20-luvun alusta lähtien. Mieskuoro perustettiin joskus 30-luvun lopulla. Siinä mä olin aktiivisesti mukana. Myöskin sekakuorossakin olin aikoinaan. Samoin pyrinnän toiminnat, niissä olin myöskin sihteerinä ja niin poispäin. No sodan jälkeen se oli vielä aika aktiivista kyllä nämä kaikki toiminnat. Kuorotoimintakin jatkui edelleen ja samoin näyttämökin toimi edelleen sodan jälkeen, mutta nythän se on sitten kuihtunut vähän kerrassaan, kun väki on vähentynyt ja ikääntynyt, mutta nyt näyttää niin kuin tuo seuratoiminta ainakin urheilun osalta oli selpymässä. No työväenyhdistys nyt on toiminut aktiivisesti, tosin se on aika kapea se joukko, joka siellä kyllä toimii. Onko esimerkiksi televisiolla ollut vaikutusta tähän? No varmaan televisiolla jotain vaikutusta on ollut kyllä, että ainakin aikaisemmin ja ehkä nyt vieläkin onhan ne erittäin tärkeät ohjelmat, joista vain harvat voivat olla poissa. Emme alkaa mainostamaan, mitä ne ovat. Ne tiedetään muutenkin. Ne tiedetään muutenkin kyllä. Että... Tämä on tämmöinen pienyhteisö täällä eristyksissä. Tämä on tämmöinen paratiisisaari. Tervetuloa Tiutiseen. Mitä täältä puuttuu sun mielestä? No naisia saisi tulla enemmän kyllä, mutta voi olla, ettei tule. Mitäs ne täytyy lähteä hakemaan tuolta sitten mantereelta? Pakkohan se on. Seurustelet sä? No en me nyt tällä hetkellä kyllä, mutta kyllä aina välillä tulee sitten. Haetko tyttöystävät muualta vai täkäläiset kelpaa? Mitä se tarkoittaa täkäläisille? Tiuskalaisille. No ei tää Tiutisessa ole ketään, niin ei täällä oikein voi ketään hakea. Kyllä pitää muualta mennä, jos meinaa. Täällä ei ole sun ikäisiä tyttöjä. No, 2. Molemmat on varattu. Et näiden nuorten kanssa mulla on hirveän paljon tekemistä just ton takia, kun me pidetään tuon kioskiin tässä. Et se on mun mielestä ihana asia, että nämä nuoret on aivan ihania. Miksi? No, ne on reiluja ja niiden kai oikeastaan tule minkäännäköistä sellaista. Ei ole ainakaan tähän 1,5 vuotta on asunut täällä. Ei ole tullut yhtään semmoista tilannetta vielä, että olisi tarvinnut niin kuin kovistella. Ja Aika tuonne käymään ja päästä vesi ylös. Lapissa kaikki kukkii nopeasti. Maaruoho, ohra, vaivaiskoivutkin. Sen usein tuntenut on raskaasti, kun katson kansan tämän vaiheisiin. Miks meillä kaikki kaunis tahtoo kuolta ja suuri surkastua vaivaiseen? Miks meillä monta niin on mielipuolta? Mä vähän käyttäjiä kantelen. Miks miestä täällä kaikkialla kaatuu, kuin heinämiestä toiveen tosiaan? Miestarten tunteen miestä kaikki maatuu, tai kesken toimijans katkeaa. Näähän on musikaalista väkeä saaressa. On vissiin aina sellaista, kun ne noilla rantakivillä ne käy niin hyvin se aallon loiskeessa laulu. Eikö se ole? Tää ei ole läheskään ensimmäinen hanuri. Näitä on ollut ainakin, sanoisin, 6-7 kappaletta. Mä olen alkanut jo niin aikaiseen
soittelemaan. Muistaakseni tässä talossa taisi olla ensimmäiset häät. Anja ja Allan Vallin häät. Ja mä muistan, että osattiin me silloin edes soittaakaan, mutta että Bellmania täällä oltiin ja omasta mielestä tietysti oikein hyvin, että ei niitä parempi ollut. Sitten on tällä viisiin vaan, että sitten opiskellut, mitä olen osannut ja sitten soitellut, mutta on se aina 30 vuotta reilusta on se kelvannut. No eihän täällä tietysti nyt enää mitään paljon tapahdu, mutta ennään tässä tapahtui, että oltiin töissä ja korjattiin venemoottorin koneet ja venemoottoreita ja talvethan ne oli kaikki tällä tuossa ylällä vedetty ja keväällä sitten kova sutina oli kunnosta. Ja sorvi oli, että siinä sorvattiin mitä tarvittiin ja kaikki siis messinkivalu tehtiin itse potkurit ja tuommoiset vesipumput. Ja sitten niitä koneistettiin. Että ihan omilla työvoimilla me tehtiin. Ja ehkä oli joskus vieraitakin, mutta ei missään nimessä sillä tavalla. Aina sitten jotain työtä riitti. Sellaista se oli. Onko ikävä niitä entisiä aikoja? No ei enää tässä iässä ole sunkaan ikävää jaksa tehdäkään, mutta että kyllä se mukava olisi tietysti naperella tossa ja tehdä ja niin päin pois. Jotain aina. No nyt on tietysti tuolla puolella joskus autoja korjattu ja sillä tavalla omia. Ei se sen kummempaa. Kyllä no entisajat oli aikoja. Parempia voisi ehkä verrata kuin nykyaika. Kun ei ole työtä, ei ole työttömyyttä on. Että niin päin pois. Vuonna 1969 läksin pois ja nyt olen ollut sitten 3 vuotta takaperin tullut takaisin. Olen paluumuuttaja. No ensiksi tämä on semmoinen, ainahan on, niin kuin nostalgisesti tullaan kotipaikalle, jos on mahdollisuus. Ja tämmöisellä paikalla tietysti yrittää päästä takaisin ja sitten oli tämä kauppa oli myytävänä ja minä ostin ja aloitin tässä pitää pientä kyläkauppaa. Kyllä nyt leipä lähtee, mutta ei mitenkään kesällä pärjää, talvella mennään sitten kitumaan. Mutta päästään eteenpäin ja jokainen päivä nousu. Mutta mitä siis sanotaan, hyvin ei pärjää. Mutta kyllä siinä tilanteessa jotenkuten saa. Kiitos. No, annatko kassiin, nyt laitetaan siihen. Joo. No niin, nyt ei puutu enää kuin limpsut. Otetaan suoraan tuossa. Ei siitä tarvitse ottaa kuin yhdellä, hei. Yhdellä oot mennyt. 1,5 tuumaria. Kyllä minulla kaikki ruokainen, niin kuin kalansuteen, silakka on hyvä. Tolkuttoman hyvä. Paistettu silakka on ehkä kaikki parasta. Et ihan silakkapihvi. Ihan ehdoton. Onko sulla itsellä verkot vielä? Ei ole, mutta mulla on onneksi kalastajia tässä naapurissa, että ne huutelee välillä tuolta. Anne huolitse kalaa. Että kyllä sieltä saa aina tarpeen tulla. Se on ihan kiva. Mitä se on tää naapureiden ja tällainen, niin kuin se yhteinen? Tää on joo. Siinä on muuten hirveä ero.
kun vertaa kaupunkiin. Eli täällä on niinku, tai niinku mie taas, tää on nyt niinku mun näkökanta, koska minä olen niinku ollut täältä lähtöisin alun alkaen, niin minut on silleen, minä olen niin tiuskalainen ja ne ottaa niin sellaisena omana. Että täällä ei oikeastaan mitään yksityisyyttä kyllä olekaan, että täällä kaikki tietää toisten asiat, vaikkei ne sanoiskaan. Mutta niin se on silleen kuitenkin kiva, kun tietää, että jos tulee niin joku hätä, niin ei muuta kuin hilppaset tuonne noin ja heti on apu lähellä. Et ei sit silleen tulisi kaupungissa edes mentyä. Ja siellä ollaan niin vierait silleen toisille, että tää on niin erilaista. No minä olen Tiutsen työväenyhdistyksessä. Menin oikein halukkaasti sinne, että minä muistaakseni tarjosinkin itseäni sinne toimintaan, että minä malttaan varttua, että ne minua pyydettäisiin. Tuo työväentalohan on semmoinen tavallaan kulttuurin keskus täällä Tiutisilla. Niinhän sen voi tietysti sanoa. Itse kulttuuri-sana sanotaan usein, että se on olevinaan niin hieno sana. Mutta jos käsittää kaiken sen, niin minusta se on minusta ihmeellinen talo jo siitäkin, että kun se on tehty vuosikymmeniä talkootöillä. Ja nyt niin kun olette käynyt siellä, niin se on kyllä niin mahtava, että... Ja sitten me kerättiin niitä, miettii, onko tämä nyt soveliasta sanoakaan, että me kerättiin talkoon rahaa niitä tuoliin varten, että me tarvittiin 200 000 kai siinä. Ja sitten kerääntyi 33 000 markkaa. Ja minä olin niin rohkea, että minä lähetin Tellerö Koivistollekin kirjeen, kun me kirjoitettiin se kirja ja sitten monistettiin. Ja hänkin, Manu sekä Tellerö on ja oma tuoli, vaikka me nyt on nimetty ja numeroitu niitä. Ja siellä on kansanedustajien tuoli. Ja minä hämmästyin, että sitten tuli niin paljon rahaa. Ja tuolit saatiin? Joo, tuolit saatiin ja saatiin vesirahalla verhot ja se hieno esirippukin. Terttu, nyt kysytään vaimon hankintaa, miten se sujuu. No, minä kerron sen. Kyllä me tietysti, täällähän olihan se työväentalo ja tämä lähiympäristö, niin sinnehän sitä aina vilkultiin vähän sivulle ja niin poispäin. Ja niihin aikoihin oli tapana sitten pyrinnöissä, niin kuin ehkä näissä muissakin Kotkan seudun seuroissa, tehtiin noita saariretkiä. Joo, ja näin myös meillä ja siellä usein oltiin sitten myöskin yötä ja me oltiin tuossa Kuutsalon Santaniemessä. Siinä oli hyvät paikat, hiekkarannat, ne oli puhtaat siihen aikaan kylläkin. Ei siellä ollut tällaista saastetta kuin tänä päivänä. Ja siellä myöskin urheiltiin ja tehtiin kaikennäköistä hauskaa. Ja siellä sitten tytöt ja pojat lähti 100 metriä juoksemaan. Ja
minä ja Terttu oltiin samassa rivissä ja kun me juostiin loppuun, se ei pysähtynytkään se meidän 100 metriä siihen, vaan mä otin tyttöä kädestä kiinni ja juostiin vähän pidemmälle. Tultiin sitten seuraavan aamun vasta takaisin ja siitä se alkoi, kun se sitä kysyi, että se jatkuu. Joo. Mitä perhe sinulle on merkinnyt? No, mulla on pieni perhe. Mulla on yksi ainut poika. Perhe on tärkeä, kyllä. Paljonhan se on merkinnyt. Poika nyt avioliitossa on ollut Oulussa jo. Kuinka kauan Juhani Terttu onkaan ollut Oulussa? Hän on ollut yli 15 vuotta siellä jo ja ollut avioliitossa. Nyt tuo näkyy kaksosten kuvat on tuossa senkin päällä. Kyllähän perheen eteen tässä tietenkin on täytynyt puhaltaa yhdessä kaikki. Mitä perhe ja rakkaus sinulle merkitsee? Oikeastaan aika paljon. Tai kaikkea. Perhe ainakin, että se on niin kuin silleen... Se on semmoinen kyllä, mikä antaa voimaa. Silleen jaksaa. Että just kun nuo pojat on ja kaikki, niin ei osaisi ajatellakaan olevansa ilman niitä. Ja rakkaushan sehän nyt on energiaa. Sehän on ihan hyvä, jos jokainen saisi niin kuin kokea sellaisen tunteen. No kai se isä sitten pojalle juttelee sit ja poika käy pelstiä ihan pienenä, kun se tulee isän mukaan tänne kattelemaan ja innostuu ja isä innostaa vielä, että kyllä meillä on hyvin paljon sillä viste, että ketä meitä nyt on vähän vanhempia miehiä, niin kyllä meillä on sitten pojat, lapsetkin on tässä mukana. Ja kyllä ne sitten hyvin pysyy nämä pojat mukana kuitenkin ja käyvät määrän kursseja ja tämähän vaatii nykyään aika paljon kurssia tämä palo- ja pelastustoiminta myöskin näissä sopimuspalokuntalaisissa. Pitäisi olla sammutustyön kurssi käyty, savusukelluskurssi, ensiapukurssi, sitten on pelastustyötä ja öljyntorjuntaa. Kaverit kertoi, että täällä on kiva ja tuli niinku kokeilemaan, että onko tää kiva. Kyllä tää ihan kiva on. Otetaanko puhu? Joo. Otamme sen. Joo. Se on pojalla.